Joo, mutta oikeastaan voitaisiin aloitella tästä, niin päästään liikkeelle. Oikein paljon tervetuloa tähän Etelä-Savon yritysten tulevaisuusvoima ja Mindhaven aavistushankkeen yhteiseen kick-offiin. Ja tosiaan tervetuloa mukaan. Meillä on tänään mukava tämmöinen tiivis setti, jossa ajateltiin vähän alustaa tätä meidän teemaa, mikä menee tuonne tulevaisuuden ja tekoälyn ja työkalujen ja digitalisaation ja kaiken semmoisen ympäristöön. Me on tosiaan Ikosen Tiina. Aloitin tässä Etelä-Savon yrittäjillä projektipäällikkönä tässä tulevaisuusvoimahankkeessa nyt syksyllä ja tarkoitus olisi tehdä kaikenlaista hankeesittelyt. Meillä on jätetty ihan tänne loppuun tuon Mindhaven aavistushankkeen ja tulevaisuusvoimahankkeen esittelyt. Ja tarkoitus on tässä alussa ideoida ja kertoa teille ensin sitä, että mistä on kyse, kun puhutaan tulevaisuudesta, tulevaisuusosaamisesta ja sitten näistä erilaisista työkaluista, mitä meillä täällä tullaan käyttämään. Vetään napakasti. Meillä on ensimmäinen puheenvuoro on minun ja Villen jälkeen Milla Ratia, digitalisaatiojohtaja Suur-Savon Sähköstä, ja hänet on pyydetty paikalle noin vartin yli 20 yli tuohon, että koitetaan Villen kanssa saada tämä alku niin sanotusti napakasti tehtyä. Meillä on myös toinen puheenvuoro täällä sitten Helena Merikoski-Xamkilta, tutkimusryhmän päällikkö, joka kertoo myös sitten teknologian tulevaisuudesta ja kaikesta sitä, että mitä meillä täällä ollaan tekemässä. Mutta ihan nopeasti oikeastaan voisin aloittaa tuolla teemalla, että mitä se tulevaisuusosaaminen oikein on. Tulevaisuusosaaminenhan on paljon muutakin kuin pelkkää ennakointia. Eli tulevaisuusosaamisen idea on se, että ymmärtää, pystyy tunnistamaan ja tulkitsemaan hiljaisia signaaleja, erilaisia ilmiöitä, mitä meidän tässä ympäristössä liikkuu nyt, ja vähän aavistelemaan sitä, että mitä siellä tulevaisuudessa on tulossa. Ymmärtää sitten, että miten globaalit ilmiöt vaikuttaa meihin. Esimerkiksi meillä on nyt hirveän hyvänä esimerkkinä tämä korona, miten se vaikutti meidän yrityksiin, ja vastaavasti, miten esimerkiksi ympäröivän tilanne vaikuttaa sitten, minkälaisia kehityssuuntia meillä on tulossa. Ja miten se vaikuttaa siihen, että mitä me tehdään työksemme, minkälailla yritykset pystyy kehittymään ja katsomaan eteenpäin. Se ei ole pelkkä tilastojen trendien luomista tai sitten tämmöistä datan hyödyntämistä, vaan se on myös oikeasti tämmöisten vaikutusten ymmärtämistä, ja sitten ennen kaikkea tulevaisuusosaaminen on sitä, että uskaltaa kokeilla ja tarttua niihin mahdollisuuksiin, mitä meillä on siellä jatkossa ja tulevaisuudessa näkymässä. Sitä ikään kuin visioi asioita tulevaisuuteen ja tuo ne siltä sitten tähän päivään. Minkälainen sitten on sellainen yritys, jolla tämä tulevaisuusosaaminen on hallussa? No, se on juuri niin kuin äsken sanoin, se on rohkea, se kokeilee, se ymmärtää ja hyödyntää tätä kokeilevaa otetta kaikkialla organisaatiossa. Ihan jokaisen työntekijän työssä kuunnellaan ja pohditaan ja otetaan hyödyksi se, että minkälaisia innovaatioita ja ajatuksia sieltä henkilökunnalta ja työyhteisöstä löytyy. Tulevaisuusosaava yritys kerää myös sitä muutostietoa, semmoista vertailtavaa tietoa, eli jatkuvaa tiedonkeruuta, ei pelkästään tiedon sirpaleita, vaan ihan tämmöistä toistuvaa systemaattista tiedonkeruuta. Jos ei se mitään muuta ole, niin se voi olla esimerkiksi vaikka ihan oman yrityksen liiketoimintadatan seuraamista, ja siitäkin pystyy tekemään erilaisia ennusteita ja analyysejä siitä, että mihin yritys on menossa ja minkälaisia asioita voisi jatkossa panostaa. Teknologian hyödyntäminen liiketoiminnassa on sellainen asia, mikä todennäköisesti tulee olemaan meillä koko ajan enemmän ja enemmän näkyvissä. Meidän pitää pohtia sitä, että miten nämä uudet työkalut, miten turvallisesti niitä pystyy käyttämään ja miten niitä pystyy hyödyntämään silleen, että tehostaa oikeasti työskentelyä ja antaa meille yrityksille liiketoimintaetua. Ja yksi hirveän tärkeä asia on myös se, että me ollaan kuitenkin me ollaan ihmisiä, jotka tekee ihmisille asioita, niin tämä vastuullisuus, vastuullinen toiminta ja työntekijöiden kokemus, minkälaista on elää siinä työyhteisössä ja tehdä töitä, niin ne on semmoisia tulevaisuusosaavan yrityksen hyviä tunnusmerkkejä, koska se on myös sitä yrityksen veto- ja pitovoimaa, sitä, että meillä oikeasti on sitten niitä työntekijöitä siellä yrityksessä
ja yrityksen työntekijät myös kasvaa niin sanotusti kehityksen mukana. Tämä oli tämmöinen hyvin lyhyt puheenvuoro. Laitan tämän esityksen sitten osallistujille ilmoittautuneita vielä tämän tilaisuuden jälkeen sen tallenteen kaverina. Ja saatte näitä katsella sitten vähän myöhemmin lisää, mutta oikeastaan seuraavaksi antaisin puheenvuoron venäläisen Villelle, joka kertoo meillä tässä mukana olevasta aavistushankkeesta. Tässä varmaan ottaa myös vielä mikki pois päältä. Näkyykö ja kuuluuko nyt? Ja oikein hyvin. Ja lähtikö mun näytönjako käyntiin? Että... Kyllä lähti. Joo, se näkyy pikkusen pienenä tuossa, mutta... Joo, se näkyykin. Niin mä kohta paljastan sen, mitä mä menisin oikeasti teille näyttää. Mutta tosiaan on venäläisen Ville Mindhive Oy:stä yrittäjä. Niin teemaan liittyen mä oon parisenkymmentä vuotta vähän reilu ollut tulevaisuuden tutkimuksen kanssa tekemisessä. Ja mä kerron hankkeesta vähän myöhemmin, mutta mun on oikeastaan nyt on tarkoitus esitellä tämmöinen työkalu, millä on pikkasen oikeastaan nyt enemmänkin tarkoitus leikkiä ja hassutella, mutta tämän niin kuin projektin myötä sitten tullaan ja meidän yhteisten tapaamisien kautta niin tekemään sitten enemmänkin tulevaisuustyötä. Nyt ei oteta liian vakavissa, mutta meillä on tällainen, tämä meidän aavistusalusta on tässä niin kuin taustalla käytettävissä. Voitko Tiina laittaa sen linkin kaikille jakoon sieltä? Hetki pieni. Näytetään. Eli tämä aavistusalusta, tämä ei vaadi, mä olen tehnyt tänne tätä webinaaria varten tällaisen pienen session. Ja täällä on muutamia tällaisia kysymyksiä, millä teitä haastetaan miettiä tulevaa. Ja tämä perustuu Delphi-menetelmään, tämä kysymyksen asettelu. Ja nyt tässä väitetään sellaisia rohkeita tai ne voi olla mieleisiä tai epämiellyttäviä ajatuksia mahdollisesta tulevaisuudesta. Ja nämä on nyt vain väittämiä. Kukaan ei väitä, että nämä tulee totta, mutta on niissä aina jokaisessa joku semmoinen itu kaivettu tästä päivästä, että siinä on jotakin sellaista, mitä vaikka tutkitaan tai joku on jo ainakin ajatellut. Ja teitä haastetaan sitten miettimään vastauksia. Nyt mä laitan sen ekan kysymyksen näkyviin. Toivottavasti olette saanut sen linkin auki sieltä. Ja mä tuun tällä lailla niin kuin ohjaa sitten täältä, että mä tuun välillä vaihtaa sinne. Että siinä, jos teillä on niin kuin se linkki siinä vaikka tämän webinaarin vieressä auki, niin pistäkää siihen näkyville, niin siihen välillä aina vaihtuu uusi kysymys, johon pääsette vastaan. Ja tämä formaatti on tämmöinen, että täällä on joku teema, ja nyt tässä on tämmöinen lemmikeistä ja meidän yhteisestä tulevaisuudesta niin väittämättä. Vuonna 2030 elämän lemmikkiemme kanssa on mullistunut, kun generatiivinen tekoäly on oppinut simultaanitulkkaamaan puhetta eläinten ja ihmisten välillä. Eli tämmöinen väite. Ja sitten nämä kaikki kysymykset samantyyppisiä, niin tässä pyydetään, että otatte tuosta namikasta kiinni ja sitten arvioitte itse, että miten toivottavaa ja todennäköistä tämä on. Eli että onko tämä nyt teistä kiva, että onko kiva perheen nelijalkaisen ystävän kanssa jutella, miten todennäköistä ja toivottavaa on. Ja sitten täältä pääsee kommentoimaan vielä. Eli täällä pystyy keskustelemaan sitä asiasta. Tämä tässä webinaarin aikana, niin ymmärrän, jos ei ole, mutta jos on jotakin, jota haluatte perustella, on hirveän kiva tänne jakaa. Ja, mutta ymmärrän myöskin, että jos keskittyy puheenvuoroon, niin ei kerkeä hirveästi tekemään. Mutta voi kokeilla ja täällä pääsee sitten vastaan toisten kommentteihin ja käymään keskustelua ja tykkäämään ja niin edespäin. Mut oleellista tässä oikeastaan, tämä on semmoinen yksi hyvin yleisesti skenaroinnissa käytetty menetelmä, mitä tässä nyt vähän leikkisästi kokeillaan tässä samalla, kun puhutaan. Ja nuo kysymykset on karkeasti tämän päivän teemoihin laitettu ja nuo väittämät, mitkä tulla toimii. Eli tämmöinen. Saiko nyt kaikki tuon homman toimimaan ja niin edespäin. Hyvä. Tällä välineellä tehdään muutama kysymys tämän päivän aikana ja tässä päästään vähän niin kuin harjoittelemaan tätä työskentelyä. Ajatuksena on, että tämän tyyppisiä työkaluja hyödynnetään jatkossakin näissä
tulevaisuusvoimahankkeen tuottamissa koulutuksissa ja sitten tämä yhteistyössä Mindhiven kanssa, niin Mindhive-hankkeessa kehittää tällaista työkalua, joka on oikeasti ihan mielenkiintoinen. Kokeilkaa nyt saman tien tässä, teillä on muutamia hetkiä aikaa, niin saadaan sinne vastauksiakin. Saat sä jaettua vielä sitä näyttöä, niin saadaan niitä vastauksia näkyviin siihen. Mä jaan itse asiassa toisen näkymän ihan pieni hetki. Joo. Mä näytän tuolta sellaista, miltä tämä näyttää tuolta fasilitaattoripuolella. Sitten kun on joku live-juttu, niin mä voin näyttää vähän niin kuin, mitä tällä live-tilanteessa voidaan näyttää vähän enemmän vielä, mutta tämä, joka fasilitoi tätä tilaisuutta, niin voi reaaliajassa täällä niin kuin seurata, että mitä täällä tapahtuu. Eli täällä on aikamoista hajuntaa, että joku ei näe todennäköisenä eikä toivottavana, mutta kyllä jotkut on niin kuin pistänyt ihan tuonne tappiinkin, että halutaan ehdottomasti jutella perheen koiran tai kissan kanssa. Tai en mä tiedä, vaikka olisi lehmistä puhetta, mitä ne on, kaikkia eläimiä ajattelee, mutta kuitenkin. Ja sitten täällä on myöskin, voin vilauttaa, että täällä myöskin pääsee fasilitaattori katselemaan tätä keskustelua, minkälaista täällä syntyy, ja sitä pääsee analysoimaan täällä. Ja tähän on tulossa sitten kaikenlaista tekoälyä lisää, mutta ei mennä nyt sen enempää. Mutta näette, miten ne kertyy tuonne ne teidän vastaukset, ja tämä elää reaaliajassa täällä. Musta tämä nyt näyttäisi, että täällä on niin paljon, täällä on jo 23 vastausta, että mä veikkaan, että kaikki on kyllä vastannut, ja taitaa olla muutama testivastauskin siellä. Että mun puolesta onko joku, joka ei saa ollenkaan auki tänään? Ei ole linkkiä. Linkki on tuolla chattikeskustelussa. Pääsetkö katsomaan siitä ei chattia? Ole. Kun lukee avaa oheinen linkki, mutta ei ole mitään linkkiä tässä näin. Oho, hienoa. Hyvä kun sanoitte. Nyt tuli. Okei, se ei näkynyt sitten äsken. Joo. No Pahoittelut siitä. Tämä ei ole tänään ensimmäinen kerta, kun mun systeemit täällä takaa. Nyt on linkki ja voitte käydä siellä katsomassa niin myös ne, jotka ei aikaisempaa minun laittamaan saaneet auki. Miten Ville pystyy? Mä suosittelen, että jättää sen linkin omaa ikkunaa siihen viereen, tämän webinaarin viereen omalle koneelle, niin sitten huomaa, kun sinne jotakin tapahtuu muutosta, niin sinne tulee uusi kysymys. Mutta sille ei niinku muuten tarvitse mitään, että se sisältö vaihtuu automaattisesti siellä. Eiköhän me mennä eteenpäin. Ville, teidän... Joo, hetken päästä, kun Milla tulee linjoille, niin hän pääsee tuosta sitten puhumaan, mutta sitä ennen, niin kerrotko vielä tästä, että miten tätä voidaan hyödyntää, tätä aavistustyökalua, minkälaisia esimerkiksi tulkintoja sen avulla pystytään tekemään tästä datasta, vaikka tästä lemmikkikysymyksestä? Niin siis, kyseessähän tuossa on niinku menetelmä, siis se, missä silloin yleensähän se alunperinhän se on lähtenyt siitä, että tehdään skenaarioita, että katsotaan mahdollisia tulevaisuuksia ja pyritään tunnistamaan niitä, ja sitten järeämmässä käytössä sitten kun on tunnistettu ne skenaariot, niin sitten voidaan myöskin tehdä varautumissuunnitelmia sitten näiden pohjalta, mikä korostuu nyt tässä ajassa, että se on sellainen iso juttu, mutta sitten käytännössä on nähty, että siinä on hirveän iso arvo myöskin sillä, kun tällaisen prosessiinhan yleensä haetaan eri näkökulmista katsovia asiantuntijoita ja ihmisiä, niin se on myöskin aika merkittävä oppimiskokemus. Eli siinä syvenee semmoinen yhteinen ymmärrys siitä käsiteltävästä ilmiöstä. Ja sitä musta ei, sanotaan, että sitä voisi korostaa paljon enemmän. Ja se on mun mielestä myöskin semmoinen iso mahdollisuus, vaikka ajatellaan seudullisesti tai vaikka jos yritystoiminnassa yleensäkin, että katsotaan vähän minkälaisia asioita, minkälaista lasien läpi sitä ihmiset katsoo tätä maailmaa ja mitä näkee siellä. Ja se syventää kyllä sitä ymmärrystä sitä ilmiöstä ja auttaa tunnistaa erilaisia asioita. Mä en tiedä, pitäisikö tuosta ihan itse asiassa, että ei mahdu tähän ohjelmaan, mutta voisiko jossain vaiheessa vaikka kertoa ihan tuosta menetelmästä pikkasen, miten toi menee syvemmin.
Mä luulen, että sille varmasti tilaa löytyy. Joo. Ja katsotaan löytyykö tänään tuossa noin pieni hetki menee, että me saadaan toi Ratia Milla linjoille. Hän on toisessa tilaisuudessa ja pääsee liittymään tähän, niin menee pieni hetki. Joo. Niin mutta joo, ajatuksenahan on kuitenkin, että tämäkin on yksi työkalu, tämä aavistus, jolla kerätään sitä dataa. Ja yrityksien kannattaa tehdä myös muunlaisia satsauksia siihen tulevaisuuden datan keräämiseen kuin pelkästään se, että katsotaan nyt sitä meidän tilinpäätöstä. Eli myös tämmöistä niin kuin metatason pohtimista ja miettimistä siihen, että mitä meidän tulevaisuus voisi olla siellä 5 vuoden päästä tai 10 vuoden päästä. Niin ne on niin kuin semmoisia isoja tärkeitä asioita. Tuo sellainen niin kuin tuo tulevaisuusosaaminen niin tälle niin kuin on tosi iso tilaus meillä, että niin kuin, meillähän esimerkiksi ennakoinnissa niin on paljon sellaista business as usual ajattelua, että mikä esimerkiksi me ollaan varmaan kaikki kuultu se virsi, miten meillä niin kuin syntyvyys laskee ja väki vanhenee. Ja se on just tämmöinen business as usual, että katsotaan niin kuin takautuvasta datasta trendi, miten tämä tästä tulee menemään. Ja siitä ajattelusta puuttuu just se niin kuin semmoinen tulevaisuusajattelu, että ei katsota niitä, mitä muuta voisi tapahtua, että mitä voi tulla yllättävää. Ja tässä ajassa meillä on useampia semmoisia isoja megatrendejä, jotka vaikuttaa. Ilmastonmuutos voi esimerkiksi muuttaa meidän väestörakenteen ihan täysin. Ja sitten teknologiapuolella tekoäly on muuttamassa yhteiskuntaa. Ja ne on kaikki sellaisia, että ne voi niin kuin muuttaa sen koko sen kaavan kokonaan. Ja sen takia tarvitaan muitakin työkaluja, kun ettei katsota vaan sitä dataa. Ja pahimmillaan se esimerkiksi seudullisesti voi näkyä siinä, että me ruvetaan sitä business as usual niin kuin vahvistamaan sillä, että me tehdään poliittisia päätöksiä, kun me katsotaan, että tämä väestö niin kuin, surkastuu, niin me ruvetaan surkastuttaa sitä meidän ympäristöä, joka niin kuin, tavallaan niin kuin, rupeaa tekemään siitä ennusteesta totta. Ja sen takia me pitää osata ajatella niin kuin muita vaihtoehtoja. Ja yleensä ne huomisen voittajat on ne, jotka on saanut ennakoida jotain yllättävää muutosta ja on sitten pausta mukana. Okei. Kiitoksia Ville. Onko meillä Ratia Milla nyt linjoilla? Tällaisessa kysymyksessä tuntee itsensä aina ihan euroviisu kuuluttajaksi tai sellaiseksi. Että kuuluuko sinne? Kuuluuko Pariisiin? Kuuluu oikein hyvin ja mahtavaa. Varmaan kohta näkyykin. Laitatko Ville sen näkymän pois, niin me saadaan. Laitoin nyt kameran, mutta näkyykö sinne mitään? Ei näy kameraa, eikä näy kuvaa vielä. Kuulkaa olla, että mä oon tosiaan koulutuksessa, niin voi kuulkaa olla, että täällä on niin heikot kaistat nyt täällä, että... Tehdäänkö niin, että mä esitän sitä sun esitystä? Mä näen nyt oikeastaan niin kuin Villen esityksen. Joo, Villen ruutu on vielä jaettuna. No nyt ei ole enää. Uudelleen toimii ja nyt ei toimi. Mutta ei se mitään haittaa. Mennään sitten vaan esityksellä eteenpäin. Ei se maailmaa kaada. Näin me tehdään. Sanokaa hei sitten, kun teillä näkyy mun esitysruutu. Mulla näkyy ainakin kyllä. Hei, mahtavaa. Joo, tosiaan mä ajattelin, että lyhyesti esittäydyn ja esittelen myös sitten konsernin, josta tulen. Sitten sen jälkeen muutama nosto digitalisaatiosta ja siitä, että millä tavalla etenkin PK-yritykset pystyy hyödyntämään ja lähestyn tätä nyt mahdollisuuksien ja tämmöisten uhkien kautta. Teillä on ollut hyviä alustuksia ja tiedän, että Villen tietänä tuntien, niin olen aika vakuuttunut, että teillä on ollut aika tehokkaat puoli tuntia tässä. Mutta tosiaan olen Milla Ratia ja toimin Suur-Savo Sähkön digitalisaatiojohtajana. Siinä roolissa pian koittaa 4,5 vuotta täyteen ja lisäksi sitten olen ollut tuossa välissä vielä spin-off-yhtiö Evision Oyn toimitusjohtaja Otona
semmoinen 3 vuotta suurin piirtein. Koulutukseltani olen teollisuusekonomi ja filosofian tohtori. Analytiikan arvonluonnista tosiaan olen väitellyt Tampereen yliopistolta, entiseltä TTYltä, ja siellä olin tutkinut digitalisaatiota, analytiikkaa yksityisellä sote-sektorilla. Energia-alalla on vaikuttanut jo useamman yhtiön verran, eli parissa energiayhtiössä olen toiminut näissä tehtävissä ja digi- ja data-analytiikka-sektorilla ja sitten ennen sitä parissa Raksa-firmassa, eli aika infrapainotteista löytyy kyllä. PK-yrityksiin on sellainen kosketuspinta, että tosiaan toimin useamman PK-yrityksen hallituksessa ja näenkin sitä päivittäin melkein tai ainakin viikoittain, miten tätä digitalisaatiota pystytään skaalaamaan sitten isojen ja pienten yritysten välillä. Mutta mennään eteenpäin. Tosiaan tulen Suur-Savon sähkökonsernista ja meidän tavoite on huolehtia Järvi-Suomen elinvoimasta, eli toimitaan Järvi-Suomen alueella hyvin vahvasti yhdessä kumppaneiden kanssa. Halutaan rakentaa hiilineutraalia hyvinvoivaa tietoyhteiskuntaa ja tosiaan energian hankinta, tuotanto, jakelu ja nyt sitten vielä viimeisimpänä meillä on myös valokuititoimintaa, eli aidosti rakennetaan tietoyhteiskuntaa ja Lumme Energian kautta myydään sähköä kaikkialle Suomeen. Jo vuodesta 1946 ollaan toimittu paikallisesti ja meillä on edelleen hyvin alueellinen omistajakunta ja kaikki päätökset, mitä tehdään sitten, niin pyritään, että ne hyödyntää alueen ihmisiä, yrityksiä, organisaatioita ja tuovat sitten elinvoimaa alueelle. Ihan muutama luku, eli lähes 500 miljardia euroa on ollut vuoden 2023 liikevaihto, henkilöstöä 140, verkkopalveluasiakkaita yli 100 000 ja aika mahtava sähköjakeluverkko yli 28 000 kilometriä ja aina muistan painottaa, että meidän sähköverkko on hyvin monimuotoinen, monipuolinen. Meillä on esimerkiksi sellaisia käyttöpaikkoja kuin saari, jossa on järvi, jossa on saari ja siellä on sähköverkkoja. Eli hyvin monenlaista ja haastava verkkoaluehan meillä on. Kaukolämpöverkkoa 160 kilometriä ja sähkömyynnin asiakkaita 350 000 Lumme Energialla. Eli ollaan ihan reilun kokoinen energiakonserni. Asiantuntijaorganisaatio ollaan, eli meillä on konsernissa meillä on tukifunktioita jonkin verran, henkilöstöhallintoa, taloutta, tietohallintoa, ympäristö-, kiinteistö-, viestintäpuolen ja sitten myös tietysti vastuullisuuden asiantuntijoita. Lempeän lämmön puolella meillä on lämpöpuolen energiatekniikkaa, projektijohtamista sekä metsäalan osaamista. Järvi-Suomen Energialle sähkötekniikan osaajia paljon. Ja sitten Lumme Energialla, niin siellä on sähkömyynnin, aurinkoenergian, sähköisen liikenteen asiantuntijuutta huomattavissa määrin. Jos ajatellaan meidän strategisia rintamia, niin digitalisaatio on yksi vahva strateginen kulmakivi, palveluiden kehittäminen, toimitusvarmuuden lisääminen, asiakastyytyväisyyden lisääminen, investointikyky ja sitten tietysti tehokas kunnossapito, tehokas rakentaminen ja sitten hankekehitystä, investointia myös oman alueen aurinko- ja tuulivoimaan viimeisimpänä. Jos ajatellaan meidän arvoja, niin halutaan olla vastuullinen, uudistuva ja paikallinen toimija. Ja visiona meillä on elinvoimainen Järvi-Suomi, jonka kehittämisessä ollaan aktiivinen tekijä. Meidän toiminta perustuu kumppanuuksiin, joiden kanssa yhdessä teemme Järvi-Suomesta parempaa paikkaa elää ja asua. Siinä on oikeastaan strategiset kulmakivet, jotka meillä on. No, sitten hyppään tuohon digitalisaation ja arvonluontiin. Eli jos ajatellaan Suur-Savon sähkön puolella, niin me ollaan muodostettu digitalisaatiovisio. Puhutaan
siitä, että halutaan edistää monipuolista asumista ja elämistä Järvi-Suomessa ja tarjotaan älykkäitä, luotettavia energiaratkaisuja kilpailukykyisesti. Ja lisäksi vahva maakunnallinen tietoliikenneverkko varmistaa tulevan digitalisaation kehityksen sekä kuluttajapuolella, mutta tietysti myös yrityksille. Keihään kärkinä tai tämmöisenä fokusalueena meillä on digitaalinen asiakaskokemus. Sitten meillä on uudet liiketoiminnat ja innovaatiot. Tiedolla johdettu kunnossapito ja rakentaminen, eli pystytään kohdistamaan investointeja datan avulla entistä paremmin ja tehokkaammin. Ja sitten myös älykäs energiatuotanto ja jakelu. Ja ajureina meillä siellä on ilmastonmuutoksen hillitseminen, digitalisaation edistäminen alueellisesti sekä monipaikkaisuuden mahdollistaminen. No se, millä tavalla oikeastaan sitä arvonluontia tehdään ja toteutetaan, niin kaiken ytimessähän meillä on huoltovarmuus, eli perustoiminnan turvaaminen. Meidän täytyy pitää yllä sähköt ja lämmöt ja tietoliikenne ihmisillä ja yrityksillä päällä ja toiminnassa, ja se on se meidän pääasiallinen ja lakisääteinen tehtävä. No sitten sen päälle me tehdään tehostamista ja kehittämistä, jotka sitten käytännössä luo lisäarvoa sekä organisaatioille että sitten myös ihan asiakkaillekin suoraan, esimerkiksi vaikka parempana asiakaskokemuksena. Ja sitten on ihan uudet lähdöt ja innovaatiot, eli lähdetään tekemään jotakin ihan uutta, poikkeuksellista, sellaista mitä aikaisemmin jo tehtiin. Ja tietysti nämä ovat sellaisia asioita, jotka rakentuvat hiljalleen ja jotka rakentuvat toistensa päälle, eivät ole toisiaan poissulkevia, mutta tietysti tietyt asiat täytyy olla kunnossa ennen kuin lähdetään rakentamaan sitten tämmöistä, voisi sanoa, kestävää innovaatiotoimintaa. Se ei toki poissulje erilaisia pistemäisiä kokeiluita, mistä varmaan todennäköisesti olette kuullutkin jo tänään, että kokeilemaan kannattaa lähteä, mutta samalla on syytä varmistaa, että siellä on kestävä ja hyvä pohja, joka mahdollistaa tulevan kehityksen ja skaalaamisen myös pienemmissä yrityksissä. Ja tietysti sekä meillä että varmasti myös muussa yrityksessä niin perustoiminta, sen turvaaminen, tehostaminen, kehitys, uudet lähdöt, innovaatiot, niin näitä kaikkia asioita tekee samat henkilöt. Eli vaikka PK-yrityksessäkin niin täytyy pitää sitä liiketoimintaa yllä ja tietyllä tavalla jollain sitä pitää niin kuin saada asioita aikaisiksi eteenpäin. Pienemmissä yrityksissä harvemmin on resursseja kohdistaa sitten mihinkään innovaatiotoimintaan erikseen, ainakaan useita henkilöitä, niin nämä kaikki henkilöt toimii samanaikaisesti näillä eri osa-alueilla, ja kyllähän siinä on aika paljon venymistä, että ajatellaan, että perustoiminta turvataan ja se on jatkuvaa tekemistä, ja sitten toisaalta pitäisi tehdä kokeilla uusia lähtöjä, ja se aikahorisontti on näissä täysin erilainen, ja suhtautuminen. Että on sellaisia asioita, vaikka joku kirjanpito tai perusjärjestelmät, perusliiketoiminnan ylläpito, jossa ei paljon rönsyllä, että laskutuksen esimerkiksi täytyy pelata ja ei siellä paljon poppakonsteja sitten tehdäkään, mutta sitten toisaalta nopeat kokeilut, oppiminen, innovointi ja ehkä semmoisia pistemäisiä kokeiluita, jotka ei aina johda mihinkään, niin ne on paljon nopeita temppuja ja siellä pystyy sitten ottamaan semmoisia hallittuja riskejä paljon paremmin. Ja meillä tietysti huoltovarmuuskriittisellä toimialalla tämä korostuu niin kuin entistä enemmän, että meillä on tätä perustoiminnan turvaamista aika paljon, mutta kyllä mä kannustan PK-yrityksissä liikkumaan sujuvasti kaikkien näiden horisonttien välillä. Et toisaalta totta kai fokus täytyy olla siinä liiketoiminnassa, mutta tehkää niitä kokeiluja. Kehittäkää sitä liiketoimintaa eteenpäin. No sitten jos mä hyppään niin kuin ihan PK-yritysten maailmaan, niin liiketoimintaympäristöhän muuttuu tällä hetkellä ihan valtavasti. Eli muutos on nopeaa maailmalla ja hyvinkin kompleksista. Toisaalta PK-yrityksellä on mahdollisuus, siellä on nopeata päätöksentekoa, PK-yritykset on ketteriä, pystyy pysymään kilpailukykyisenä, pystyy mukauttamaan omaa toimintaansa nopeasti. Okei, tuolla muuttuu markkina ton verran. No hei, tehdään, pivotoidaan.
tehdään asia uudelleen. Vedetään takaisin aikaisempi, tehdään uusiksi. Ja tietysti se mahdollistaa sit ihan uudenlaista kasvua, koska se ketteryys saattaa ihan oikeasti tuoda uusia asiakkaita, uusia markkinoita. Mutta sitten toisaalta niin PK-yrityksillä on rajalliset resurssit. Eli kun tulee jotakin muutoksia, niin sillä aikaa kun PK-yritykset yrittää saada rahoitusta kasaan, niin isot yritykset tekee sitä jo. Kolikolla on 2 kääntöpuolta. Sitten toisaalta globaalit megatrendit tuo mahdollisuuksia, vihreä siirtymä, se on iso mahdollisuus tehdä ympäristöystävällisempiä tuotteita, palveluita, jotka houkuttelee tällä hetkellä eettisiä kuluttajia, mutta hyvin pian varmasti alkaa houkuttelemaan jo isompaa massaa. Ja PK-yrityksillä on paljon paremmat mahdollisuudet seurata niitä tuotantoketjuja ja tehdä niitä erilaisia valintoja, kun siellä ei ole isoja korporaatiotaustoja, jotka sitten määrittää vaikka hankintaketjut. Mutta sitten toisaalta, jos regulaatio puskee liian kovaa päälle, niin silloin PK-yrityksen on hirveän vaikea täyttää regulaation vaatimuksia, jos ne on liian hankalat, ja siinä kohtaa saattaa tiputtautua kelkasta pois. Ja siinä kohtaa sanoisin, että kannustan PK-yrityksiä hakemaan kumppaneita, liittoutumaan keskenään ja pyrkiä sitä kautta täyttämään ne regulaatiot. Jos ei yksin pysty, niin sitten kannattaa miettiä, pystyykö kaverin kanssa täyttämään ne vaatimukset. Et jos ajatellaan vaikka joku tietynlainen direktiivi puskee päälle, niin okei, meillä yksin on resursseja, mutta saattaisiko kumppanuuksien kautta tai vaikka hankeyhteistyön kautta, erilaisten toimijoiden kautta sitten saada sitä eteenpäin. Hyvänä esimerkkinä olisi nyt tämä hiilijalanjälkilaskenta. Evision, joka on hyvin pieni startuppi, tämmöinen älykkään kunnossapidon liiketoiminnan yhtiö, niin tuskaili dronelennoista, tekoälyn hyödyntämisestä aiheutuvien hiilijalanjäljen laskelmien kanssa. Ja eihän meillä ollut asiantuntijuutta eikä oikeastaan niin kuin tietoakaan, mitä meidän pitäisi tehdä, niin etsimällä etsittiin ja löydettiin kauppakamarin ja tämmöinen hiilijalanjälkikoulutus ja sen puitteissa sitten saatiin tehtyä ne laskelmat. Eli aktiivisuutta siihen, että pystyykö, jos ei itse pysty eikä osaamista ole, niin löytyisikö sitä jostain vaikka kumppanin kautta. No sitten tämmöiset tulevaisuuden työkalut ja teknologiat, niin tekoäly ja automaatio. Tekoäly voi tehostaa aika paljonkin yrityksen toimintaa ja etenkin generatiivinen tekoäly on tällä hetkellä tosi monen saatavilla ihan kohtuuhintaisestikin. Siellä pystytään tekemään jo aika paljonkin esimerkiksi asiakaskokemuksen parantamiseksi. Ja tietysti sitten, kun mitä enemmän automaatioita käytetään, niin sitä vähemmän se sitoo yrittäjien käsipareja ja vapauttaa sitten liiketoiminnan kehittämiseen aikaa. Että varmasti sitten Etelä-Savonkin alueella on paljon hanketoimijoita, joiden kautta pääsee hankkeisiin mukaan, opettelemaan ja testailemaan, tekemään erilaisia kokeiluita ihan matalallakin kynnyksellä. Niihin kannattaa hakeutua. Mutta sitten tietysti, jos lähtee tekemään isoja tekoäly- ja automaatioratkaisuja itse, niin se voi olla, että se hintalappu on kova ja jos ei ole selkeää käsitystä, että mikä sitten se takaisinmaksu siellä jossakin on ja häämöttääkö sitä edes, niin se voi olla aika raskas prosessi. Ja sitten tietysti osaamisvajeet, jos ei sitä osaamista ole, niin sitten tietysti täytyy katsoa ulospäin ja arvioida, että mistä sitä voisi saada. Mutta sanoisin, että kyllä meillä Etelä-Savossa on aika hyvä tilanne sen suhteen. Että niitä on koko ajan niitä hankkeita pyörimässä, että kannattaa pitää silmät ja korvat auki kyllä. Että uskon, että tämä on sellainen osa-alue, johon apua on kyllä tarjolla. No sitten pilvipalvelut ja digitaalinen infrastruktuuri, skaalautuvuus, kustannustehokkuus ja sanoisin jopa, että lisäisin, että helppokäyttöisyys. SaaS-palveluita kannattaa hyödyntää mahdollisuuksien mukaan ja tietysti myös muita pilvipalveluita, mutta sitten tietysti kyberturvallisuus on sellainen, että mitä pienempi firma on, niin sitä vähemmän on resursseja laittaa tietoturvaa ja kyllähän rosvot sen tietää, että pienempien firmojen sisälle on helpompi päästä, niin tietoturva on tosi keskeisessä roolissa ja esimerkiksi kyberturvallisuuskeskus on sellainen taho, jonka sivuilta
saa paljon lisätietoja ja sielläkin on sellaisia ohjelmia, joiden kautta sitä pystyy sitä kyberturvallisuutta parantaa. No sitten robotiikka ja sitten tämä sensorimaailma. Jos puhutaan fyysisestä tuotannosta, niin robotiikka pystyy tehostamaan sitä merkittävästikin. Ja sitten IoT-puolen, niin sensorit alkaa olla aika halpoja, edullisia. Ja niitä taustajärjestelmätkin alkaa olemaan ihan kohtuuhintaisia, valmisjärjestelmiäkin on saatavilla. Eli teknologian kypsyystaso alkaa olla tällä hetkellä sellaisella tasolla, että se on mahdollista. Ja monesti vielä on tarjolla sitten ihan tämmöisiä vakioituja data-alustojakin tämän tyyppisen datan keräämiseen ja analysoimiseen. Monia on tarjolla ihan SaaS-palvelunakin, että avaimet käteen asennettuna. Mutta sitten tietysti uhkina niin tietysti eurot taas, että jos pitäisi laittaa tuhansia sensoreita kerralla johonkin, niin kyllähän siinä investointi voi olla aika korkea. Ja sitten jos on vanhat järjestelmät ja vanhat pelit ja vehkeet, niin se integrointi voi olla sitten haastavaa. Eli itse suosin sellaista, että pikkuhiljaa aina kun jotakin päivitetään ja uusitaan, niin että siinä kohtaa ottaa sitten näitä sensoreita käyttöön ja robotiikkaa. Eli semmoisissa luonnollisissa siirtymävaiheissa, että hei nyt vaikka 100 vaihdetaan vuoden päästä taas 100 ja sitten vaikka 50 ja että pikkuhiljaa sitten valutetaan sitä robotiikkaa ja sensoreita sinne liiketoiminnan sisälle, jolloin sitä pystyy sitten hyödyntämään niin kuin vaiheittain ja jossakin vaiheessa sitten ihan kokonaisvaltaisestikin. No sitten jos ajatellaan, niin kuin suunnataan katsetta kohti tulevaa, niin tietysti skenaarioanalyysi on sellainen, mistä myös PK-yritykset voivat hyötyä. Miten markkina muuttuu, miten asiakaskäyttäytyminen muuttuu. Ja koska pienet yritykset on ketteriä, niin sitä strategiaa ja toimintaa pystytään tosi nopeasti muokkaamaan sitä mukaan, mitä asiakkaat sitten käyttäytyy. Evisionilla aikoinaan, kun lähdettiin liikkeelle, niin meidän hypoteesi oli, että hei, että myrskyt, kun puita kaatuu sähkölinjoille, niin sitä varten täytyy lentää droneilla ja kuvata niitä. No, ensimmäinen sitten kesähän sen osoitti, että no eipä ollut sinä kesänä paljon myrskyä. Tietysti Järvi-Suomen energiaverkkoalueen kannalta hyvä asia, mutta sitten tietysti Evision siinä vähän pohti, että no mitäs nyt tehdään. Yritys oli pieni, joten tosi nopeasti pivotoitiin ja todettiin, että hei, ruvetaan lisäksi tekemään kunnossapitolentoja ja aurinkovoimaloiden tarkastuksia. Kuunneltiin herkällä korvalla asiakasta markkinaa ja todettiin, että nyt pikkasen pivotoidaan, otetaan lisää palveluita meidän portfolioon ja siitä se sitten lähti. Mutta sitten jos ajatellaan systemaattista strategista ennakointi- ja analyysityökaluja, niin kyllähän siinä puhutaan niin kuin aika isosti resurssipulasta, että harvalla yhtiöllä, pienellä yhtiöllä on mahdollisuutta allokoida ihmisiä, jotka seuraa markkinoita ja trendejä ja niin edelleen. Tuohon itse asiassa sain todella hyvän vinkin yhdestä PK-yrityksen hallituksen kokouksesta. Ja siellä hyvin vahvasti puheenjohtaja toi esille sitä, että hei, tämä on kaikkien meidän työ, että ei sen tarvitse olla hallituksen, johtoryhmän tai omistajan tai kenen tahansa vastuulla, vaan se on kaikkien vastuulla. Että jos kirjanpitäjä lähtee johonkin vaikka lomalle ja huomaa siellä, että hei, täällä Espanjassa on sellaisia tuotteita, mitkä sopis meidän tuoteportfolioon, mutta meillä ei niitä vielä ole, niin vinkkaa idean eteenpäin. Eli sillä lailla kannustakaa teidän ihmisiä pitämään silmät korvat auki markkinoiden muutokselle, koska se on kaikkien meidän homma. No sitten tietysti hyvin keskeisessä roolissa on osaamisen kehittäminen, muutosjohtaminen. Eli kun tehdään tämmöistä reskillingia, upskillingia, opetellaan uusia asioita keskitetysti, systemaattisesti, etenkin nyt kun digitalisaatio vaan kiihtyy, uusia työkaluja, menetelmiä tulee koko ajan markkinoille, niin hyödyntäkää niitä kaikkia mahdollisuuksia, koska parannatte sitä kilpailukykyä. Ja tietysti myös aika paljon tullut digitaalisia koulutusalustoja, joita pystyy hyödyntämään.
ja välttämättä ei tarvitse lähteä mihinkään kalliiseen ja pitkään koulutukseen, vaan ihan tämmöisiä pieniäkin kurssimuotoisia verkko-opintoja pystyy todella ketterästi tekemään. Ja sitten tietysti osaamisen näkökulmasta, niin että isot yritykset ovat houkuttelevia ja tarjoavat parempia mahdollisuuksia, kehitysmahdollisuuksia, niin riskinä on aina se, että sitten pienet yhtiöt menettävät niitä suurille yhtiöille. Tuossakin kannattaa vähän pohtia, että jos haetaan päteviä työntekijöitä, niin tarjoako heille sitten jotakin tämmöisen oman osaamisen kehittämisen mahdollisuuksia ja tämmöistä niin kuin lisäkouluttautumista ja muuta. Senhän ei aina tarvitse olla kallista ja aikaa vievää, vaan ne voi olla sellaisia suoraan niitä työtehtäviä hyödyntäviä nopeita asioita. Tällä hetkellä nyt esimerkiksi ChatGPT ja Copilot taitaa olla todella kovassa nosteessa, ja niillähän pystyy suoraan PK-yritys hyödyntämään sitä omaa liiketoimintaa ja tehostaa niitä prosessejaan, etenkin tietotyössä. No sitten tosiaan sanoisin, että näin nopeasti, että teknologia ei kuulu vain isoille yrityksille. Nyt ollaan siinä mielessä todella mielenkiintoisessa vaiheessa, että tämä on mahdollista ihan kaikille ja jopa yksilöille. Eli kokeilkaa rohkeasti. Totta kai muistakaa tietoturvaa, älkää laittako sinne ChatGPT:hen Copilottiin salaista materiaalia tai liiketoimintasalaisuuksia, mutta mitä nopeammin ja paremmin teillä on kiinnostusta, innostusta omaksua uusia teknologioita, olkaa uteliaita, kokeilkaa vielä kerran. Jos te epäonnistutte, niin ei se mitään haittaa. Ei kaiken ole tarkoituskaan onnistua. Mä kysyisinkin nyt teiltä, että kuinka hyvin te olette teidän yhtiöissä valmistautunut hyödyntämään tekoälyä? Tulisiko sieltä linjoilta vastaajia? Mari, ole hyvä. No, minä voin olla ensimmäinen, jos ei kukaan muu sano mitään. Mikkeli kehitysyhtiö mikseissä ainakin tekstien tuottamisessa hyödynnetään paljon, eli niin kuin tekstien rikastamisessa tavallaan, eli kun kirjoitellaan esimerkiksi hankehakemuksia, niin tietysti se ydin pitää sinne luoda itse, mutta sitten se tekstin rikastaminen on ollut ihan hyvä kokemus. Tosi mieletöntä. Missä olen itse käyttänyt ja varmasti moni muukin meillä, mutta mä nyt en ole niin kuin eniten tekoälyä meillä käyttäviä, että moni muu varmaan osaisi antaa esimerkkejä. No kuvia on tehty tietysti tekoälyllä myöskin. Joo, siis toi on niin kuin todella ilo kuulla. Tosi hienoa. Ja tuo on just sitä niin kuin tietotyössä tekoälyn hyödyntämistä. Puhutaan niin kuin tukiälystä mieluummin tässä kontekstissa, tai itse tykkään puhua tukiälystä, mutta se on tuommoisissa työtehtävissä aivan korvaamaton. Se nopeuttaa, tehostaa ja luo runkoja ja niin edelleen. Kiitos, Mari. Kiitos. Mä tosiaan luulen kanssa, että tämä on sellainen, että siitä saadaan vielä tehokkaampi työkalu jossain vaiheessa, kun se vähän kehittyy ja me itse opitaan käyttämään sitä paremmin. Rasolan Niinalla oli vielä kanssa käsi pystyssä. No niin. Sen jälkeen meidän pitää varmaan pikkuhiljaa siirtyä seuraavaan osioon sitten. Kiitos. Joo. Siis ihan nopeasti sama kuin Mari. Itse asiassa mulla on tässä just ChatGPT auki ja teen tässä tiettyjä tekstejä, niin käytän siellä. Ja meillä on 3 ihmistä, jotka käyttää ihan päivittäin ja yksi on tehnyt sellaisia alustavia niin kuin malleja, miten esimerkiksi työvuoroja voisi ihan kaikkien säännösten mukaisesti järjestää eri tavalla, niin sieltä on tullut ehdotuksia, joita sitten repostellaan keskenään ja näin, että kyllä päivittäin käytetään. Upeata. Mä en varmaan Tiina ehdi enää kysyä, minkälaisia esteitä. Mä oon yliajalla. Mä voisin puhua pitkäänkin. Joo, hirveän paljon kiitoksia ja hirveän paljon mielellään kuunnella pitempäänkin tätä, mutta meillä on tosiaan rajallinen aika ja haluaisin tämän, mutta tämän esityksen varmaan voi jakaa näille osallistujille. Kyllä. Joo, kiitoksia tosi paljon ja mä luulen Milla, että me varmaan ollaan vielä uudemman kerran näistä asioista puheissa ja jutellaan vielä lisääkin tästä teemasta. Tämä oli erittäin arvokas esitys, kiitoksia tosi paljon. Hei, mahtavaa. Hei, kiitos kaikille. Ei muuta kuin oikein mukavaa loppuviikkoa. Kiitos. Ja sitten mennäänkin seuraavaan osioon. Taisi meillä olla aavistus seuraavana sitten tähän liittyvä kysymys siellä aavistuksessa, eikö vaan Ville?
olisiko Villellä mikrofoni kiinni? Mä olen itse asiassa nyt, kuuluuko nyt? Mä itse asiassa Kuuluu, vähän nyt pyörittänyt niitä tuossa taustalla vähän noita kysymyksiä. Siellä on osa on käynyt vastaamassa, mutta sen linkin voisi laittaa siihen vaikka uudestaan. Siellä on tällä hetkellä on ollut tuommoinen kuin hiilineutraali maatalous, ja siellä oli toinenkin energia liittyvä kysymys oli tuossa aikaisemmin auki, mutta siellä voi käydä vastaamassa kysymykseen. Joo. Voitko näyttää sieltä, että mitä kaikkea siellä on, niin ihan nopeasti niin saadaan sitten Helena linjoille. Vai käykö jokainen katsomassa tuolta linkin takaa, onko parempi käydä katsoa sieltä? Että... No, mun mielestä sieltä voisi käydä niin kuin vastaamassa, ja jos vaan niin kuin tulee niin kuin, tällaisen keskustelun niin tuommoinen niin numerinen data, niin se on hyvä visualisoinnissa, mutta monesti se tulevaisuus vähän niin kuin, lymyilee noissa meidän niin kuin argumenteissa, että miten me perustellaan jotakin kantaa. Ja sitten kun ruvetaan pureskelemaan niitä, kun ruvetaan näkemään erilaisia kantoja ja ruvetaan näkemään se juttu syvemmin, niin sieltä yleensä rupeaa löytyä sitten niitä helmiä. Että jos vaikka teillä on hiilineutraaliin maatalouteen liittyvät jonkinlainen argumentti, niin se voi olla tosi arvokas myöskin muille, jotka käy tuolla keskustelemassa, niin käykää vastaan myöskin kommentteilla vaan sinne, jos vaan suinkin jaksatte. Joo, kiitoksia Ville. Ja voidaan hyvä, jatkakaa vaan sen aavistuksenkin kysymyksiin vastaamista siellä. Ja nyt meillä seuraavana olisi vuorossa Helena Merikoski XAMKilta. Oletko Helena paikalla? Joo, laitan täältä tuon esityksen jakoon, niin hihkaskaa kun näkyy. Näkyy, ei ole vielä esitysmoodissa. Hetkinen. No niin, nyt saattaisi olla. Nyt näyttäisi hyvältä. Olepa hyvä. Kiitos. Ja siis olen Helena Merikoski ja työskentelen Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu XAMKissa digitaalisen liiketoiminnan tutkimusryhmäpäällikkönä, ja iso osa linjoilla olijoista onkin paitsi kollegoja, mutta muuten jo tuttuja, mutta käytännössä se, mitä mun työssä tällä hetkellä teen, että olen nyt aika lailla tasan 5 vuotta XAMKilla työskennellyt. Meillä elokuun alussa perustettiin digitaalisen liiketoiminnan tutkimusryhmä, ja me operoidaan täältä Mikkelin kampukselta käsin, ja meillä on vajaa 30 digi-TKI-toimintaan keskittynyttä asiantuntijaa työskentelee tällä hetkellä noin 15 hankkeessa, ja tosi monialaisesti tutkitaan ja kehitetään sitä, että miten eri teknologioita hyödyntää ja soveltaa voidaan sitten eri alojen yritysten liiketoimintaa kehittää. Ja tänään minun on tarkoitus lyhyesti käydä läpi, miten teknologia voi tänä päivänä jo auttaa yrityksiä ja liiketoimintaa kilpailukyvyn kasvattamisesta, ja sitten samalla myös peilata vähän sitä, että miten kannattaisi valmistautua tulevaan. Ja minulla on ehkä näkökulma tässä sitten, katson asioita vähän useasta eri näkökulmasta, ja sitten joitain esimerkkejä olen tuohon nostanut, joita on katsottu enemmän niin kuin pienten yritysten, yksinyrittäjien näkökulmasta siihen, että miten he voi digiä ja teknologiaa tällä hetkellä ja omaan liiketoimintaan ottaa osaksi. Mutta ensin on ihan hyvä tarkastella sitä, että kun puhutaan digiajasta, eli siitä, että teknologia on käytännössä osa meidän arkea, yritysten liiketoimintaa ja yhteiskuntia ihan globaalisti ja yhä enenevissä väärin, niin mitä me oikeastaan sillä kilpailukyvyllä sitten tarkoitetaankaan. Et käytännössähän se ei tarkoita vain sitä, että kun me digitalisoidaan liiketoimintaa tai julkisia palveluja, niin me ei pelkästään tavoitella ja saavuteta kustannusvaikuttavuutta, vaan ennen kaikkea siitä on kyse kyvystä luoda arvoa pitkällä aikavälillä.
Ja se rakentuu toki paitsi talouden varaan, mutta kun puhutaan teknologiasta ja uuden teknologian omaksumisesta ja hyödyntämisestä, niin se edellyttää toki investointia paitsi siihen teknologiaan, niin myös sitten osaamiseen ja jatkuvaan osaamisen kehittämiseen. Ja tänä päivänä teknologia ei yksin riitä, mutta yhä enemmän meidän pitää kiinnittää huomiota myös niin kuin vastuullisuuteen ja kestävyyteen, paitsi ympäristön näkökulmasta, mutta mitä tuossa edellisessä esityksessä tulikin jo esille, niin myös asiakkaat alkaa vaatia yrityksiltä entistä vastuullisempaa ja kestävämpää toimintaa. Mutta kuitenkin tänä päivänä teknologian rooli kilpailukyvyn kehittämisessä korostuu, ja esimerkiksi jos katsotaan resilienssin näkökulmasta, eli miten me kyetään sopeutumaan ja palautumaan toimintaympäristömuutoksiin ja erilaisiin kriiseihin, niin kuin viimeisimmäksi vaikkapa koronapandemia, joka auttoi ottamaan tosi isoja harppauksia ja digiloikkia sielläkin, missä niitä ei ehkä aiemmin oltu otettu tai olisi vielä otettukaan, niin sitä kautta päästään sitten tuohon uudistumiskykyyn, mikä tavallaan taas tarkoittaa sitä, että kun lähdetään rohkeasti kokeilemaan ja ottaa teknologiaa käyttöön, niin huomataankin, että löydetään täysin uudenlaisia tapoja toimia. Sieltä nousee uusia innovaatioita, toimintamalleja, tapoja tuottaa palveluja, rakentaa palveluita siten, että sieltä syntyy täysin uutta liiketoimintaa. Teknologia voi tarjota sitten mahdollisuuden saada kilpailuetua kilpailijoihin nähden, paitsi toki datan hyödyntämisen pystytään aika reaaliaikaisestikin seuraamaan liiketoimintaa ja muiden organisaatioiden toimintaa ja sitä kautta saamaan sitten kilpailuetua teknologia-avusteisesti. Ja mitä tulee sitten kansainvälisyyteen ja kansainvälistymiseen, mitä nyt Etelä-Savon näkökulmastakin jonkin verran keskustellaan, niin käytännössähän, jos on yritys, jolla on verkkokauppa, niin käytännössähän se on avoinna kaikille ja kaikkialle, jos niin halutaan. Eli se on vuorokauden ympäri auki ja periaatteessa kuka vaan mistä vaan voi sieltä sitten lähteä tilauksia ja kauppaa tekemään. Ja niin kuin sanoin jo tuosta vastuullisuudesta, niin digitaalisuus ei yksin maailmaa pelasta, mutta se voi olla tukena meillä sitten tämän vihreän siirtymän edistämisessä. Ja nimenomaan kun puhutaan vihreästä siirtymästä yhdessä digitaalisuuden kanssa, niin täytyy muistaa se, että digitaalisuus ei suinkaan ole aineetonta, että me tarvitaan, niin kuin tuossa äskeisessä esityksessä tuli hyvin esille, niin kaikki meidän digiteknologiaan perustuva tekeminen vaatii sen, että meillä on sähköä saatavilla, me tarvitaan erilaisia laitteita ja infraa, että suinkaan ei ihan ilmoja pitkin tämä meidän digitaalisuus pyöri. Mutta kuitenkin samaan aikaan sitten taas digikehitykselle asetetaan tosi suuria ja ehkä jopa liian suuria odotuksia kestävyyskriisin ja ilmastonmuuton hillinnässä ja torjunnassa. Mutta globaalisti katsottuna niin vielä ei ihan kyetä täysin muodostaa sellaista kuvaa, että miten tämä käytännössä nyt sitten vaikuttaa, että okei, jostain varmasti saadaan hiilidioksidipäästöjä karsittua, kun siirrytään digiin ja esimerkiksi tehdään tälleen etänä webinaareja, eikä kaikki ajeta omilla polttomoottoriautoilla tiettyyn paikkaan, mutta samalla sitten tämä kaikki infra ja muu, jota digiteknologian hyödyntäminen edellyttää, niin siellä on sitten se vaakakupin toinen puoli. Ja yhä enemmän ja enemmän puhutaan digivihreästä siirtymästä, joka toisaalta tarkoittaa siis sitä, että pyritään siirtyä sellaisiin digitaalisiin teknologioihin, jotka edesauttaa ja tehostaa sitten vihreitä siirtymää. Ja samaan aikaan me kuitenkin tiedostetaan se, että kun digitalisaatio etenee ja tämä murros käy kovemmilla kierroksilla kuin koskaan, niin energian kulutus digitaalisuuteen liittyen kasvaa. Ja yhden arvion mukaan pelkästään ICT-ala yksinään tuottaa noin 3% globaaleista hiilidioksidipäästöistä. Ja kun puhutaan ICT-alasta, niin sehän on aina kytkeytyy muihin toimialoihin ja muuhun tekemiseen, että tuo jo 3% on vain pieni osa sitä kokonaisuutta. Ja ehkä nyt meille kaikille tavallaan yksilöinä ja kuluttajina voin tuottaa semmoisen piston sydämiin, että
tällä hetkellä suurin hiilijalan jälkeen kasvattava ryhmä digiin liittyen ollaan me kaikki, jotka käytetään päivittäin jotain mobiililaitetta, joka vaatii joko mobiilidataa tai muuta verkkoyhteyttä, ja se on jo vuonna 2021 tämä meidän mobiilikäyttäjien kulutus tietoliikenteestä ollut 84% luokkaa, ja jos miettii vuotta 2021, kun siellä on koronapandemia ollut aluillaan tai oikeastaan käynnissä, ja ollaan maailmanlaajuisesti siirrytty yhä enemmän ja enemmän digiin, niin tuo prosenttiosuus tuskin tuosta on ainakaan pienentynyt, ja eikä varmaan ihan heti pienennekään. No sitten, jos lyhyesti sivutaan sitten teknologiaa, että mitä meillä tavallaan on ja mitä sitten olisi tulossa. Ja itse en ole tulevaisuuden tutkija, mutta meillä oli viime toukokuussa meidän digitaalisen innovaatiohubin perustamishankkeen kick-off-tilaisuuden keynote-puhujana tulevaisuuden tutkija Risto Linturi. Ja tätä tilaisuutta varten me pyydettiin häneltä sitten näkemystä siihen, että minkälaisia mahdollisuuksia digitalisaatio voisi Etelä-Savolle tarjota. Ja tämä 10-kohtainen lista on sitten hänen käsialaansa. Ja niin kuin tuossa Millan esityksessäkin äsken tuli ja taisin itsekin jo mainita, niin toi kohta 1, nuo tietoliikenneyhteydet, niin nehän on ihan niin kuin kriittiset siinä, että turha on yritystäkään kehittää digitaalisia palveluja, jos sitten asiakkailla ei ole mahdollista päästä niihin käsiksi, jos ei ole ensinnäkään sitä infraa, jolla se tieto kulkee, ja sitten toki tarvitaan näitä laitteita, joilla niihin käyttöliittymiin sitten tartutaan. No sitten tästä voisi muutamia nostoja tehdä, että tekoälystä puhutaan paljon, ja se on kaikkialla, ja se kehitys varmasti edelleenkin jatkuu. Ja sitten kun tuossa on toi AI-avusteinen XAMK, niin siitä oikeastaan voisin nostaa sen, että nyt varsinkin kun meillä paitsi niin kuin ammattikorkeakoulussa, mutta myös muissa oppilaitoksissa koulutetaan uusia osaajia muuttuvaan työelämään, niin täytyy pitää myöskin huoli siitä, että uusilla osaajilla, jotka työmarkkinoille siirtyy, niin heillä on myös valmius ja kyky sitten hyödyntää teknologisia ratkaisuja eri toimialoilla. Ja toki vaatii myös osaamisen kehittämistä ja päivittämistä meiltä kaikilta, jotka tämän päivän työelämässä toimitaan. No sitten mielenkiintoisena nostona ottaisin tuon humanoidit PK-yrityksissä, ja tuossa kuvassa onkin tuon ihmisen kaverina onkin humanoidirobotti, ja nyt tavallaan tästä päästään ehkä siihen näkökulmaan, että mikä teknologia ei ehkä yksinään ole kovin mielenkiintoinen tai pysty pelkästään yksinään tarjoamaan sellaista niin kuin kokonaisvaltaista isompaa ratkaisua, mutta sitten tavallaan, että robotteja ja robotiikkaahan me ollaan hyödynnetty jo pidempään, mutta mitäs nyt sitten, kun meillä on humanoidirobotti, johon yhdistetään tekoäly, ja me saadaankin sitten työpaikoilla puuttuvien käsien sijasta avuksi tällaisia uusia työkavereita, niin se on mielenkiintoinen nähdä, että mikä olisi houkuttelevampaa kuin aamulla, kun on kurkkukäheä ja päähän koskee ja ei huittaisi töihin lähteä, niin voisi laittaakin humanoidiystävän sitten edustamaan ja hoitamaan aamun palaverit, ja itse voisi mennä sitten työpaikalle hieman myöhemmin. Ja vastaavasti sitten paitsi humanoidirobotit ja muu robotiikka, niin tällä hetkellä, kun puhutaan liikenteen sähköistymisestä ja etenkin niin kuin maata pitkin liikkuvien ja autojen sähköistymisestä, niin samaan aikaanhan meillä aika paljon kehittyy myös niin kuin robottiliikenne ja robotit. Kaikki on varmaan esimerkiksi Mikkelin kaduilla törmännyt jo näihin kaupan kuljetusrobotteihin, joita tuolla pitkin katuja kulkee, mutta toinen esimerkiksi Etelä-Savossa tosi mielenkiintoinen on sitten vaikkapa kuljetusdroonien kehittyminen, että mitä jos olisikin kesämökki Saimaan tai Puulan saaressa ja sitten huomata, että oho, kahvi onkin loppunut ja voisit tilatakin ilmoja pitkin sitten se kahvipaketin, niin se olisi varmaan sellainen palvelu, josta monikin saattaisi olla valmis maksamaan. Ja sitten vielä toi kohta 10 autonominen latausinfra, eli nyt kun tämä digitaalisuus ja sähköinen liikkuminen kaikkine robotteineen
yleistyy, niin meidän pitää pystyä myös löytämään ratkaisuja siihen, että mistä ne saa sitten virtaa, kun rupeaa akku tyhjenemään. Et tällä hetkellä esimerkiksi droonit, joita voidaan käyttää vaikkapa sähköverkkojen vianpaikannuksessa ja kunnossapidosta, niin niiden se lennätysaika on noin 20 minuuttia kesäkelissä, ja se tarkoittaa sitä, että sillä nyt ei vielä kovin pitkälle ilmojakaan pitkin välttämättä pötkitä, että tarvitaan paitsi sitä latausinfraa ja sitten toki akkuteknologia kaiken aikaa kehittyy. Mutta ehkä tästä yhteenvetona on se, että meillä on jo tosi laaja kattaus erinäköisiä teknologioita hyödynnettäviksi, ja jotta nämä niin kuin kehittyisi siten, että nämä sulautus meidän ja yritysten liiketoiminnan arkeen, niin nämä edellyttää sitä, että sekä niin kuin teknologiatoimittajien ja sit sovelluksia tarjoavien ratkaisukehittäjien ja loppukäyttäjien kanssa kehitetään näitä ratkaisuja yhdessä, jotta sitten päästään siihen, että muun muassa niin kuin humanoidirobottien ja ihmisen välinen vuorovaikutus kehittyy siihen malliin, että voidaan vaikkapa yhdessä työskennellä, taikka sitten, että droonien lennättäminen ei vaadi erityisosaamista, vaan sitten kuka vaan voi lähettää droonin matkaan ja pystyy niitäkin itse sitten hyödyntämään. Ja tästä oikeastaan päästäänkin siihen, että vaikka meillä on erinäköistä teknologiaa, joka voi monessa asiassa meitä auttaa suoraviivastaa prosesseja ja auttaa kehittämään uudenlaista liiketoimintaa, niin kuitenkaan me ei kehitetä mitään vaan sen teknologian vuoksi tai vaan sen vuoksi, että sitä on saatavilla, vaan pitäisi toki etenkin yritysten muistaa se, että kenelle palveluja tuotetaan ja tuotteita rakennetaan, eli pitäisi muistaa ne asiakkaat ja asiakkaiden tarpeet. Et käytännössä teknologia ei välttämättä sitä asiakkaan perimmäistä tarvetta muuta mihinkään. Ja kun sanoin esimerkiksi nuo kuljetusrobotit ja droonit, niin käytännössä siinä voi olla, että asiakkaalla edelleen on tarve vaikkapa saada ruokaa, mutta hän ei välttämättä halua mennä itse ostamaan sitä kauppaan. Eli käytännössä, kun meillä on teknologiaa, asiakkaat tietää, että asioita voidaan tehdä eri tavalla, palveluja voidaan tuottaa eri tavalla, niin se muuttaa asiakkaiden tottumuksia ja tapoja toimia ja sitten odotuksia myöskin siitä, että mitä yritykset tarjoavat ja minkälaisia palveluja tuotetaan. Ja ehkä tässä tavallaan teknologisen kehityksen näkökulmasta niin olisikin hyvä jokaisen yrityksen ja liiketoiminnan kehittäjän kysyä sitten, että kuinka hyvin me oikeasti tunnetaan ne meidän asiakkaat ja heidän tarpeet ja ennen kaikkea ne tulevaisuuden tarpeet, että mihin se asiakkaiden mieltymykset ja käyttäytyminen on muuttumassa. Ja tämäkään kysymys ei loppujen lopuksi ole ihan yksinkertainen. Mutta tämän asiakasymmärryksen ja tämmöisen asiakaslähtöisen liiketoiminnan kehittämisen tukena me voidaan nyt jo käyttää hyvin monella eri tavalla erilaisia teknologioita. Ja tähän olen ottanut muutaman hyvin yksinkertaisen esimerkin, jotka ehkä on niin kuin pienen yrityksen tai sitten yksinyrittäjän näkökulmasta. Että tuossa milloinkin esityksestä puhuttiin asiakasdatasta, sen keräämisestä, analysoinnista, niin ihan voidaan lähteä liikkeelle siitä, että seurataan meidän verkkosivujen kävijöitä ja sitä kautta sitten kehitetään meidän markkinointia edelleen, jotta se löytää sitten ne oikeat asiakkaat oikeaan aikaan. No sitten me voidaan tekoälyä hyödyntää monin eri tavoin, ja Ville oli tainnutkin tuonne chattiin laittaa, että voidaan esimerkiksi asiakaspalveluun ottaa tekoälyä avuksi, mutta myöskin sitten verkkokaupassa voidaan tekoälyä esimerkiksi käyttää niin, että jos kivijalkaliikkeessä myyjä suosittelee asiakkaalle tuotetta, että nyt kävisi tähän sun uuteen asuun esimerkiksi tällainen kaulahuivi, niin sitten verkkokaupassa kenties tekoäly voi siellä seurailla, mitä tuotteita asiakas katsoo, ja jos se kenties meinaa painaa jo ostan nappia, niin se voikin sitten suositella, että ostappa vielä tämä, ja sitten saadaan sitä ostoskorin arvoa kasvatettua. Ja sitten kun sanoin tuosta asiakkaiden tottumusten ja tapojen muuttumisesta, niin nykyään monilla aloilla asiakkaat arvostaa helppoutta, sitä, että niin kun esimerkiksi aikoja voi varata tilauksia tehdä vuorokauden ajasta riippumatta,
ja esimerkiksi ihan ostopolkujen digitalisoimalla, eli käytännössä ottamalla käyttöön vaikka joku sähköinen ajanvarausjärjestelmä, jos se yrityksellä sellainen käytössä on, niin siten voidaan edistää sitten yrityksen digitaalista saavutettavuutta siten, että jos on yritys, jossa toimii vain yksi yrittäjä, yksi työntekijä, niin se ei ole enää sen varassa, että hän on 8–4 puhelimella tai sähköpostilla saavutettavissa, mutta jos tarjotaan asiakkaille vaihtoehtoisia tapoja varata aikoja, tehdä tilauksia, niin sitten se tarkoittaa, että se yritys on auki käytännössä aina. No sitten toisaalta taas, kun me on nyt mietitty kilpailukykyä, teknologiaa, osaamista, asiakkaita, niin sitten olisi ehkä hyvä katsoa myös sitä ympäristöä, jossa me niin kuin toimitaan ja missä yritykset toimii ja minkälaiseen ympäristöön palveluja suunnitellaan ja miten se ympäristö kenties on muuttumassa. Ja ehkä nyt kun ollaan Etelä-Savossa ja puhutaan Etelä-Savosta liiketoimintaympäristönä ja käytännössä täällä toimivista pienistä yrityksistä moni toimii vain niin kuin tässä alueella, kaupungeissa ja kunnissa, niin sitten ehkä tulevaisuuteen peilaten kannattaisi pohtia sitä, että mikä kenties olisi tässä meidän ympäristössä muuttumassa, mikä olisi muuttumassa asiakkaiden tarpeissa ja tavoissa toimia tulevaisuudessa. Ja sitten kun ollaan päästy tähän kiinni ja jotain ajatusta saatu, niin sitten kannattaa lähteä miettimään sitä, että miten teknologia voisi auttaa näihin muutoksiin sopeutumisessa ja uuden liiketoiminnan synnyttämisessä ja asiakasarvon luomisessa. Ja XAMKina ja ammattikorkeakouluna me ollaan luonnollisesti mukana aluekehityksessä, niin otin tähän nyt ihan nostona sitten tuolta Etelä-Savo ennakoi työstä tämän hiljattain päivitetyn digiheimojen maailmaskenaarion, joka peilaa sitten eri näkökulmista sitä, että mihin suuntaan tämä meidän alue olisi kehittymässä ja mitä kannattaisi ottaa sitten myöskin yritysten oman liiketoiminnan kehittämisessä huomioon. Ja tässä on oikeastaan samoja asioita, joita jo tuossa aiemminkin tänään on noussut, mutta se on ihan tämä työelämän ja toimintatapojen murros ja siihen liittyvä tarve jatkuvaan oppimiseen. Ja Etelä-Savossa toki tämä meidän monipaikkaisuus, että nykyään monet pystyy nimenomaan tekemään töitä ja asumaan helpommin useilla paikoilla, niin mitä tämä käytännössä meidän alueelle tarkoittaa ja mitä mahdollisuuksia se voi tarjota. Sitten puhuttiin tuosta vastuullisuudesta ja kestävästä ja digivihreästä siirtymästä, niin meillähän tämä luonnonvarat ja luontoarvot ja niiden säilyttäminen on ihan ensiarvoisen tärkeää ja vastaavasti myös sitten, miten kansainvälisyys ja poliittiset päätökset vaikuttaa. Samoin sitten ihan meidän palveluliiketoiminta ja sitten väestörakenne. Ja useinhan Etelä-Savosta, kun puhutaan väestörakenteesta, niin puhutaan vain ikääntyvästä väestöstä, mutta mitä Villekin nosti tuossa esille, että esimerkiksi ilmastonmuutos voi keikauttaa täälläkin tämän kehityksen päälailleen ja samaten sitten, että mitä vaikka kansainvälistyminen sitten tällä alueella tarkoittaa ja mitä se tarkoittaa sitten yrityksille, minkälaisia palveluja kenties tänne muuttavat kansainväliset ihmiset sitten haluaisi hyödyntää. No, sitten vielä näkökulmaa siitä, että miten päästäisiin teknologian seuraamisesta kohti sen hyödyntämistä. Ja se on toki aina hyvä muistaa, että teknologiahan ei ole olemassa vaan ja saatavilla vaan edelläkävijöille. Ja ei ole kaikkien syytä eikä tarvetta ollakaan siellä kehityksen kärjessä, vaan tärkeintä olisi ehkä, että pysyisi mukana nimenomaan oman toimialan ja oman osaamisen näkökulmasta ja sitten voisi löytää sieltä ne juuri omaan liiketoimintaan sopivat ratkaisut. Ja teknologiahan kehittyy jatkuvasti ja niin kuin tuossa aiemmassa keskustelussakin tuli, että nyt on jo saatavilla helppokäyttöisiä ja edullisempia vaihtoehtoja, eli välttämättä ne investoinnit ei olekaan sitten suuren suuria, jos halutaan lähteä ottaa teknologiaa ja digiratkaisuja liiketoimintaan mukaan. Ja senkään ei tarvitse olla vaikeaa, että miten se pysyttäisiin kehityksessä riittävässä määrin mukana, niin kannattaa seurata tietenkin omaa toimialaa, toimintaympäristöä ja myöskin kilpailijoiden käyttämää teknologiaa ja kehittämiä digiratkaisuja, miten asiakkaat ottaa ne vastaan, miten se vaikuttaa sen yrityksen toimintaan.
Paljonhan julkaistaan erinäköisiä uutiskirjeitä, blogeja, podcasteja. Niistä saa aika kevyesti ja nopeasti ajankohtaista mielenkiintoista tietoa. Ja sitten toki nämä webinaarit ja ihan live-seminaarit, joissa pääsee sitten verkostoitumaan ja keskustelemaan, niin ne on hyviä oppimisen paikkoja myös. Mutta ennen kaikkea kannattaa aloittaa yksinkertaisista ratkaisuista ja edetä niin kuin pienin askelin kohti sitten kenties jotain suurempaa ponnistusta, mutta aina kannattaa kysyä neuvoa muita ja hyödyntää paikallisia verkostoja, ja kannattaa myös rohkeasti keskustella erilaisia teknologiaratkaisuja tarjoavien yritysten kanssa, että he osaa kyllä ohjata sitten oikeaan suuntaan, ja ainahan se teknologia ei ole ratkaisu, vaan se voi myös löytyä ne ratkaisun avaimet sit liiketoiminnan kehittämistarpeisiin jostain ihan muualta. Ja kuten sanoin, niin tällä hetkellä monet teknologiat on kehittynyt jo siihen pisteeseen, että se käyttöönotto on helpompaa ja edullisempaa kuin aiemmin. Ja pieninkin askelin voi sitten saavuttaa suuriakin etuja liiketoimintaan ja tuottaa lisäarvoa asiakkaalle. Ja ennen kaikkea mun mielestä teknologia pitäisi nähdä mahdollistajana, ei niinkään taakkana. Ja haluaisin karistaa sen ajatuksen, että tavallaan kehityksen kyydistä ei voi pudota, vaan että vaikka juna liikkuu, niin joka asemalla kyllä lisää matkustajia mahtuu matkaan, että rohkeasti vaan kokeilemaan ja katsomaan, mitä on tarjolla. Kiitos. Siinä mun esitykseni. Erinomaista. Kiitoksia, Helena. Nyt sillä aikaa, kun muut miettii tässä kysymyksiä ja ajatuksia ja haluaa kommentoida sun puheenvuoroa, niin mä ainakin haluaisin tuohon viimeiseen erityisesti sanoa, kun tässä nyt on seuraillut tätä teknologian kehitysvauhtia ja sitä miettii, että miten sinne pääsisi mukaan, ja tuntuu siltä, että jos ei nyt oikeasti resurssit riitä tällä hetkellä, niin onko pakko lähteä just nyt sitten miettimään tällaisen, niin oli tosi hyvä ja lohduttava huomio, Kyllä. että kyllä sinne kerkee myöhemminkin mukaan, ja sitä voi tehdä vaikka tämmöisen afrikkalaisen loikan, että mennä suoraan bongarummuista sitten kännyköihin ja jättää kaikki tällaiset telefonit ja puhelinlinjat välistä pois, jos siltä tuntuu. Niin. Joo, niin oikeastaan sitä, että monikin on varmaan kuullut sen, että tekoäly tulee ja vie meidän työpaikat, niin kysyisinkin nyt ihan, että kuinka moni teistä tuntee jonkun, jonka työpaikan se tekoäly on oikeasti vienyt. Itse en vielä tunne ketään, ja omakin työpaikka on vielä säilynyt, että en siitäkään nyt olisi ihan hirveän huolissani, että jos jotain töitä katoaa, niin varmasti sit uusia syntyy, että toivoa on. Joo, ja se tekoäly, jos puhutaan vaikka näistä kielimalleista, niin ne ei ole vielä ihan sillä tasolla, että ihan kaikkia töitä pystyisi tekemään. Omat kokemukset on sellaisia, että ne ei ehkä ihan täysin vielä ymmärrä sitä, että mitä sinne tarjotaan. Mutta se, mikä on todellakin opittava asia, on se, että opetellaan käyttämään niitä ja opetellaan ohjeistamaan, kysymään ja antamaan niitä käskyjä tekoälytyökaluille, sekä sitten kun mennään sinne teknologiapuolelle, missä tekoäly tekee sitten ihan toimintoja ja automatisaatiota, niin siellä sitten niin varmasti avautuu myös lisää työpaikkoja tässä vaiheessa, kehitysvaiheessa ja rakentamisen vaiheessa varmasti. Kyllä. Ja nyt sitten puheenvuoroja, kysymyksiä ja kommentteja Helenalle. Tuossa ei vielä näytä olevan tuolla, mutta että mulla jäi kysymättä Millalta tuollainen kysymys, jonka oikeastaan voisin kysyä myös Helena sulta. Eli kun me puhutaan tuosta teknologian ja tietotekniikan ATK:n lisäämisestä ja kasvamisesta ja kehittymisestä tässä maailmassa, niin miten sä näet sitten tuon sähköntuotannon kannalta, niin onko mahdollista, että ne myös tehostuu, sähkön käyttö tehostuu erilaisilla työkaluilla ja vastaavilla, että sitten tämä kaikki ei vaadi pelkästään lisää sähköä, vaan että voi olla, että ne on myös tehokkaampia ja ympäristöystävällisempiä käyttää jotkut työkalut. No siis kyllä, ja sitten noista niin kuin älykkäistä ratkaisuista, ja nythän tietysti
viime vuosina vaikka Suomessakin on puhuttu, että riittääkö sähkö, niin nythän meillä on mahdollisuuksia asentaa jo siis omaan puhelimeen sovellus, jolla me voidaan seurata sähkön hintaa ja tavallaan siten meitä on ohjattu kenties käyttämään sitä sähköä silloin, kun sitä on enemmän saatavilla. Kyllä, en ole sähköalan asiantuntija, mutta kova kuluttaja kyllä. Koskee näitä dataverkkoja ja tietoliikenneinfraa, että miten paljon sitä käytetään kaistaa, kuinka paljon pitääkö olla koko ajan kiinni vai pystyykö tämmöiseen pulssimaiseen tiedonsiirtoon sitten liittymään. Tämä oli tällainen ajatus ja siellä varmasti joku asiaa tunteva niin nyt pohtii, että mitä hän tällä tarkoitetaan, mutta ehkä se sitten selviää myöhemmin. Mutta tässä vaiheessa kiitoksia Helena tosi paljon ja kiitoksia Milalle Helenalle näistä puheenvuoroista. Meillä on vielä ohjelmassa napakat hankeesittelyt, mitkä me sovittiin tässä Villen kanssa, että veetään tänne loppuun. Haluatko Ville aloittaa vai aloitanko minä? Kyllä mä voin aloittaa. Että Ole heti, hyvä ja sillä aikaa. Löydän mun diapakan. Niin Mikäli siellä aavistuksessa on vielä joku aukinainen kysymys, niin käykää kommentoimassa ja käykää, siellä oli joku kommentoinut myös toistenkin puheenvuoroja ja se oli ihan hyvä katsella sitäkin, että joo, siellä oli siitä. Humanoidirobotti kysymys aiheutti eniten keskustelua ja hajontaa. Olin vähän yllättynyt siitä, että se oli kuitenkin aika monikokisen hyvin todennäköisenä, että se on niin kuin tässä näin, että mä ajattelin, että mä en puhu tuohon äskeiseen, mutta mä huomaan, että mä oon pikkasen eri kannalla kuin nyt Helena ja Tiina tästä tekoälystä, että me tehdään itse paljon ratkaisuja ja mulla on kyllä kokemus, että se on aika valmista, mutta kyse on enemmänkin siitä, että se vaatii oppia käyttää sitä, että se on vähän niin kuin, että jos sä nostat niin kuin pystymetästä jonkun kaveri, vaikka se on akateemisesti koulutettu ja pistät teidän asiakaspalveluun, niin se voi vastata ihan mitä sattuu. Ja se on se sama se niin kuin raaka tekoäly, että se pitää perehdyttää siihen tehtävään ja silloin ne alkaa olla jo yllättävän hyviä ja oikeastikin me tehtiin itse asiassa semmoinen markkinointitempaus, että me haettiin yhtä työpaikkaa meidän mainio tekoälyassistentille. Se oli aito työpaikkailmoitus. Se on se haku vielä prosessissa, en tiedä miten meille käy, mutta kyllä se niin kuin aika ryminällä toi muutos. Ja tämä nyt oli vähän niin kuin samalla niin kuin johdanto tuohon meidän hankkeeseen, eli otetaan tuosta noin, onkohan tämän viisainta, että mä ihan näytän, jospa mä jaan nyt ihan koko mun näytön, että sanokaa näkyykö oikein läpi, että meillä on tosiaan aavistus. Näkyy hyvin. Eli tämä väline, mitä me käytettiin, niin tämä on jo tällainen niin kuin rakaversio, missä ei ole vielä paljon tekoälyä, että meillä on ihan muutama semmoinen juttu tehty, mutta saatiin ELYltä niin kuin meidän mittakaavassa ihan merkittävä rahoitus, että hankkeen kokonaisbudjetti on reilu 160 tonnia, josta avustusta on puolet. Ja tällä tehdään siis, tuodaan tähän aavistukseen niin kuin nimenomaan tämä generatiivisen tekoälyn piirteitä. Ja se on meidän niin kuin samalla firman kehittämishanke, että tehdään jo ratkaisuja muille ja tarjotaan niin kuin tällaisia perusassistentteja niin kuin palveluna. Mutta niin tämä on myöskin samalla meille mahdollisuus tuoda nimenomaan tämä tulevaisuuden tutkimuksen kehikkoon niin kuin syventää meidän osaamista ja tehdä sellaisia toteutuksia, missä päästään nyt vähän niin kuin revittelemään. Mutta tavoitteena on tehdä globaali tuote. Ja taustalla tässä on niin kuin se, niin kuin meidän filosofia on muutenkin se, että me halutaan niin kuin tukea tätä meidän niin kuin lähialuetta ja tätä yhteisöä niin kuin sillä meidän erityisosaamisella, mikä liittyy digitalisaatioon ja niin kuin nyt viimeiset vuodet niin kuin erityisesti generatiiviseen tekoälyyn, että tuodaan niin kuin niitä ratkaisuja eri alojen toimijoiden arkeen ja sitten uutena tämä tulevaisuuden tutkimuksen osaaminen, mitä me ollaan syvennetty Metodexin kanssa, mihin tämä aavistusväline liittyy. Meillä on oikeastaan vähän sellainen haave, niin kuin jos niin kuin johonkin kiteyttäisi tämä, niin kuin, mitä tässä hankkeessa, niin me toivotaan, että me voitaisiin niin kuin yhdessä paikallisten toimijoiden, yritysten, viranomaisten, kunnan tai valtion ja miksei kolmannen sektorin niin kuin kanssa niin yhdessä niin kuin pohtia ja niin kuin
tutkia mahdollisia tulevaisuuksia. Ja musta se voisi kiteytyä siihen, että jospa me löydettäisiin meidän niin kuin Etelä-Savon oma tarina. Eli mikä on se meidän tulevaisuustarina, mitä me halutaan niin kuin sanottaa teoiksi. Tai mikä sanottaa meitä teoiksi. Ja meiltä vähän sellainen puuttuu tällä hetkellä. Ja me niin kuin nämä välineet ja menetelmät sen ympärillä niin kuin mahdollistaa, että me voidaan keskustella ja rakentaa niitä mahdollisia niin kuin skenaarioita ja niihin liittyviä tulevaisuustarinoita ja sitten niin kuin poimia sieltä se niin kuin mahdollinen toivottu tulevaisuus, mikä olisi niin kuin riittävän yhdessä jaettu. On aika silleen niin kuin kova tavoite, mutta tavoitetta pitää olla korkealla, mutta niin katsotaan, mihin asti päästään tässä hankkeessa. Hommahan voidaan jatkaa sitä. Ja tämän taustalla on myöskin just toinen, että mitä tuossa alussakin jo vähän Tiinan kanssa sanailtiin, niin että me ollaan niin kuin selkeästi tällaisia aikojen murroksessa, missä on tekoäly ja ympäristömuutos on, niin kuin, tai ilmastonmuutos on niin kuin keskeisiä drivereita. Saattaa niitä olla joitakin muitakin, mutta että on ihan hyvin ilmeistä jo niin kuin nyt, että tämä niin kuin meidän yhteiskunnan rakenne ja todennäköisesti valtarakenteet, ammattien niin kuin suhteet tulee muuttumaan ja toiminnan tavat tulee muuttumaan nyt todella rajusti. Eli me ollaan jo jonkinlaisessa tämmöisessä disruptiopisteessä, missä niin kuin tulevaa ei voida ennustaa suoraan niin kuin menneen perusteella, vaan tulee jotain muuta. Ja se on aina niin kuin pelipaikka myöskin niin kuin hilata niin kuin itseensä parempiin asemiin. Ja musta se on niin kuin joka yritykselle, mutta mun mielestä koko Etelä-Savolle se iso mahdollisuus. Ja me halutaan olla niin kuin näiden työkalujen menetelmiä ja siihen liittyvän osaamisen puolesta niin osaltamme tukemassa sitä työtä. Tähän meidän hankkeeseen kuuluu 2 siis pilottia. Eli tavallaan niin kuin tuo aavistusalusta, mitä tuossa näitte, niin suurin osa tästä budjetista menee sen tekoälypiirteille tuomiseen. Eli me autetaan, se tulee kätilöimään tällaisia tulevaisuusprosesseja käyttäjän kanssa, että silloin se osaaminen ja osaa niin kuin ottaa tutkittavaa ilmiö, mutta sitten me myöskin pilotoidaan käytännössä sitä niin kuin kahdenlaisessa keississä, missä pääsee sitten niin kuin, päästään niin kuin kehittämään tätä seutua. Ja meidän tavoite on sitten, että niin kuin nämä kun tehdään, ne on samalla meidän referenssiä ja me tullaan sitten niin kuin skaalaa sitä samaa toimintatapaa tuonne maailmalle. Ja ensimmäinen tällainen kärki on Etelä-Savon elinkeinoelämä tulevaisuus, jossa on tarkoitus nimenomaan miettiä elinkeinoelämän näkökulmasta sitä niin kuin mahdollisia tulevaisuuksia tälle seudulle, mitä liittyy elinkeinoelämään. Ja siellä on pääyhteistyökumppanina Suur-Savon sähkö, Etelä-Savon yrittäjät ja Mikkelin kauppakamari. Ja tässä on tietysti aivan avoimet ovet, niin kuin, että tunnistan heti niin kuin muitakin luontaisia niin kuin kumppaneita, mitä niin kuin varmaan tähän niin kuin valmisteluunkin voi tulla, mutta tarkoitus on tehdä sille, että me niin kuin yhdessä vedetään tämä tulevaisuustyö jakaen. Muun muassa tämän Etelä-Savon yrittäjien tulevaisuusvoimahankkeen kanssa niin kuin nämä lähijaksot ja muut, missä keskustellaan. Kohdataan yhdessä ja käytetään meidän välineitä siihen niin kuin keskusteluun ja maailmojen avaamiseen. Ja sitten toinen liittyy osallistavaan demokratiaan, ja siinä meillä on Mikkelin kaupunki kumppaneina, ja siellä ollaan otettu tuolta kaupungin omista suunnitelmista niin tämä nuorten unelmakaupunki teemaksi, eli me osallistetaan nuoria ja haetaan sieltä semmoista konsensusta, keskeisiä kärkeä, että minkälaiset asiat ne näkee osana niin kuin Mikkelin kaupungin, tai mikä on se unelmakaupunki, missä me halutaan, tai he haluavat elää tulevaisuudessa. Ja sieltä tuotoksena on tarkoitus tuottaa aineistoa, joka tulee niin kuin virallisen kunnollisen päätöksenteon tueksi. Ja tosiaan tässä on tosiaan tämä itse väline, mitä käytitte. En tiedä, jossain toisessa yhteydessä voin näyttää vähän enemmän, mutta kyseessä on just tämmöinen fasilitaattorin väline. Ja yhä enemmän se tulee olemaan niin kuin tekoälyavusteinen. Et esimerkiksi osallistavassa demokratiassa ja muissakin näissä prosesseissa niin kuin on toivottavaa, että saadaan paljon tekstimuotoista sisältöä, ja tekoäly mahdollistaa tänä päivänä sen, että niitä voidaan kuratoida ja
koota yhteen ja myöskin aktivoida tekoälyavulla, ja ne kuuluu tähän meidän hankkeeseen vahvasti. Ja myöskin erilaiset teknologiat, esimerkiksi niin kuin tällä hetkellä OpenAIlla beta-vaiheessa oleva teknologia tuohon puheohjaukseen, niin on niin kuin työlistalla. Jep, kiitos. Tässä oli varmasti päällimmäiset multa. Kiitos. Minä kaappaan sitten ruudun ja viimeiset minuutit tästä päivästä, niin selitän vielä omia asioitani. Tuo oli hienosti sanottu, Ville, tuo maailmat avautuu. Tuo pois väärä. Anteeksi, nyt menin väärällä tavalla tätä jakamaan. Jaetaan nyt. Tässä näin. Kerron vielä nopeasti tästä omasta hankkeestani ja sitten miten toivon sitten teidänkin tätä asiaa vievän eteenpäin. Eli Tulevaisuusvoima-hanke tosiaan toimii täällä. Tässä on perusideat tästä. Hankeaika on 1,5 vuotta, ja mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että aktiivinen toiminta-aika on ensi vuosi 2025. Siinä aikana tarkoitus on saada sitten konkreettisesti tätä keskustelua, mitä tänäänkin on käyty, tätä teemaa, tätä asiaa, ideoita eteläsavolaisille yrityksille tuotua ihan lähelle. Niille, jotka suunnittelee ja katsoo jo tälläkin hetkellä eteenpäin, ja myös niille, jotka ei vielä katso, mutta joiden ehkä kannattaisi pohtia, että mitä siellä tulevaisuudessa on. Erityisesti siinä tilanteessa oleville yrityksille, joilla olisi potentiaalia kasvaa, tunnistavat he sitten sitä itse tai eivät. Vastaavasti samaa tietoa tuodaan yrityskehittäjille, ja yhteistyössä muiden hankkeiden kanssa niin tuotetaan tällaista koulutuskokonaisuutta yrityksille ja yrityskehittäjille, jotka voisivat tätä samaa viestiä viedä myös eteenpäin. Koska ei ole mitään järkeä kouluttaa pelkästään yrityksiä, jollei me kouluteta myös sitten teitä yrityskehittäjiä pohtimaan näitä samoja asioita ja vastaamaan näihin samoihin kysymyksiin ja ymmärtämään tätä tulevaisuusosaamisen kokonaisuutta. Tämän aloituswebinaarin jälkeen meillä tulee olemaan 6 lähikoulutuspäivää tässä ensi vuoden aikana. Toivon, että pystyn järjestämään ne lähikoulutuspäivinä, koska Teams tai muut webinaarityyppiset tämmöiset koulutuspäivät on hirveän suosittuja, koska niihin on helppo osallistua. Mutta lähikoulutuspäivässä on sellainen etu, että siellä pääsee myös sit juttelemaan muutenkin, ja siellä pääsee just näitä aikaisemminkin mainittuja yhteisiä keskusteluja käymään ja pohtimaan ja miettimään sitä verkostoitumista myös muiden kanssa. Yritetään tarjota yrityksille myös mahdollisuuksia ja sparrailla heidän kanssaan sitä, että mikäli ei itse lähde investoimaan, kasvamaan ja pohtimaan näitä asioita, niin voisiko näitä asioita tehdä yhdessä toisten yritysten kanssa. Tämä kaikki vie meitä kohti sitten tällaista Etelä-Savon tai yhteistyön varmistamista. Me halutaan pitää Etelä-Savon maakuntana yhtenäisenä. Yrityksillä ei ole kuntarajoja eikä niillä ole maakuntarajoja, mutta me silti halutaan jonkinlainen tämmöinen oma teema pitää, että jotain, mikä on meidän Etelä-Savon omaa juttua. Ajatushan on yleensäkin tämmöisessä tulevaisuusosaamisen pohtimisessa on se, että katsotaan sinne eteenpäin. Kaikki, mitä me tehdään tulevaisuutta kohti, kaikki kehitys on vetovoimasta. Se vie meitä, antaa meille sellaisen mahdollisuuden, että meillä porukka pysyy. Me huolehditaan siitä, että meillä on vastuullisesti tehtyjä yrityskehittämisen kokonaisuuksia ja projekteja ja viedään niitä eteenpäin. Ja ymmärretään, hyväksytään se, että meidän maailma muuttuu ja maailma aukeaa, niin kuin juuri sanottiin, ja siihen aukeavaan maailmaan me sitten ollaan menossa. Ja hirveän kiva, kun Helenaltakin tuli vahvistus siihen, että ei haittaa se, että jos ei vielä ole ihan täyttä tietoa, niin kaikki tämä, mitä me opetellaan, mitä me tutustutaan, mitä me keskustellaan tämän teeman ympärillä, kaikki se on siemeniä tulevaisuutta varten. Voi olla, että vilja ei kypsy vielä ensi vuoden aikana, mutta siihen pyritään. Joka tapauksessa ensi vuoden aikana nämä koulutuspäivät, sparraukset, pohtimiset, keskustelut, kyselyt, yleensä tiedon lisääminen ja tiedon kerääminen tästä teemasta, kontaktoinnit on tarkoitus tehdä, ja sitten
2026 pidetään semmoinen loppuseminaari, kevätjuhla, josta sitten päästään koulutusta eteenpäin. Ja tosiaan kutsunkin kaikki jakamaan tietoa tästä koulutuskokonaisuudesta. Tarkoitus on tuottaa alkuvuodesta Mikkeliin, Pieksämäelle ja Savonlinnaan tässä kevätkaudella koulutuspäivät. Ja että me saataisiin nämä koulutuspäivät sitten ihan lähitapaamisena ja heti kun tietoa on, niin me varmasti jaan teidänkin kautta tällekin osallistujaporukalle sitä tietoa, niin voidaan sitten yhdessä pohtia näitä asioita vielä lisääkin. Minun puolesta kiitoksia hirveän paljon tästä Kick-Off-tapahtumasta ja tapaamisesta ja kiva kun olette paikalla ja kiva kun tulitte mukaan. Ja kaikki kysymykset ja kommentit ja ajatukset tästä teemasta, niin minä vastaan hirveän mielelläni ja uskon, että Villekin ottaa kyllä tosi mielellään kontakteja ja että keskustellaan näistä, mitä meillä tulevaisuudessa on ja mihin me voidaan tätä Etelä-Savoa viedä. Kiitos.